No niin, heipä hei. Olet tullut seuraamaan nyt Suomen luonnonsuojeluliiton Valkeakosken yhdistyksen Valsun 4. metsäkeskusteluvideota ja tällä kertaa meillä on vieraana Suomen luonnonsuojeluliiton ilmastoasiantuntija Nelli Immonen. Kiitos Nelli, että ehdit osallistua tähän meidän videosarjaan ja tervetuloa. Meillä on täällä Valkeakoskella tosiaan se tilanne, että vanhoista yli 120-vuotiaista metsistä on suojeltu noin 1,7% ja muut metsät on käytännössä sitten enemmän tai vähemmän talousmetsähoidon alaisia. Ja yhtenä ratkaisuna tähän Suomeakin kohdanneeseen metsälajiston lajikatoon on ehdotettu jatkuvaa kasvatusta. Voisit sä, Nelli, kertoa meille, avata vähän, että mistä tässä jatkuvassa kasvatuksessa on kysymys ja mitä hyötyä siitä voisi olla biodiversiteetille ja hiilen sidonnalle? Joo, eli jatkuva kasvatus on metsänhoitomenetelmä, jossa metsää uudistetaan ilman avohakkuita ja siinä metsä säilyy jatkuvasti peitteisenä. Siinä on aina eri-ikäisiä puita ja puustoa harvennetaan poistamalla vain yksittäisiä puita. Ja tämä menetelmä hyödyttää luonnon monimuotoisuutta. Siellä on rakenteellista monimuotoisuutta metsässä ja se tarjoaa elinympäristö monille metsälajeille. Mutta sitten hiilensidonnan kannalta jatkuva kasvatus on myös hyödyllistä, koska metsän kyky sitoa hiiltä säilyy vakaana. Ja avohakkuun jälkeen hiilensidontahan keskeytyy pitkäksi aikaa, jopa vuosikymmeniksi, kunnes metsä taas sitten kasvaa uudelleen. Joten jatkuva kasvatus auttaa pitämään hiiltä varastoituneena myös maaperään, joten hiilensidonnan kannalta siitä on paljon hyötyä. Onko sitä arviot, että kuinka suuri osa metsistä pitäisi hoitaa jatkuvan kasvatuksen menetelmällä, jotta sillä olisi merkitystä lajikadolle tai jopa, että lajikato saataisiin pysähtymään, metsälajien lajikato? Joo, no tarkkaa arviota siitä ei ainakaan itsellä ole, mutta metsät ovat elinympäristö lukuisille lajeille ja yli kolmannes Suomen uhanalaisista lajeista on metsälajeja. Suurimpia syitä niiden uhanalaistumiselle ovat lahopuun määrän väheneminen ja nimenomaan metsien hakkuut, eli noin 70% Suomen metsäluontotyypeistä on uhanalaisia. Ja tosiaan avohakkuut muuttaa alueen luontoa voimakkaasti, eli kun puusto poistetaan lähes kokonaan, niin lajisto häviää suoraan, mutta myös alueen olosuhteet, kuten varjostus, lämpötila ja kosteus, muuttuvat kaikki merkittävästi. Ja lisäksi avohakkuun vaikutus ulottuu viereisiin metsiin niin sanotun reunavaikutusten kautta, mikä voi heikentää pienalaisia luontokohteita myös. Sopiiko jatkuva kasvatus kaikille maapohjille? No, hiilinielun näkökulmasta sillä on erityisen myönteinen vaikutus runsasravinteisilla turvemailla, mutta on kuitenkin alueita, joille jatkuva kasvatus ja siihen liittyvät hakkuut ei sovellu. Eli esimerkiksi luonnonsuojelullisesti arvokkailla alueilla metsien jatkuva kasvatus ei korvaa suojelua. Ja myös merkittävät virkistys- ja retkeilymetsät on usein syytä rajata metsätalouskäytön ulkopuolelle. Kuinka metsänomistaja voi toteuttaa maallaan jatkuvan kasvatuksen periaatteita, jos hän tällaisen kokee merkittäväksi itselleen? Joo, no jatkuvan kasvatuksen periaatteita voi toteuttaa esimerkiksi harventamalla metsää, poistamalla kookkaimpia puita ja antaen sitten metsän uusiutua luontaisesti. Ja hakkuita tehdään tyypillisesti noin 15-30 vuoden välein. Jatkuvassa kasvatuksessa metsä säilyy metsäisenä koko ajan ja se mahdollistaa lajistolle tärkeiden piirteiden, kuten lahopuun, vaihtelevan ikärakenteen ja monipuolisen puulajiston lisäämiseen. Mutta näistä on kuitenkin huolehdittava hakkuiden yhteydessä erikseen. Ja lisäksi maanomistaja voi kääntyä metsänhoitoyhdistysten puoleen saadakseen neuvoa jatkuvan kasvatuksen toteuttamiseen omalla maallaan. No nyt julkisuudessa puhutaan paljon metsien ja maaperän kyvystä sitoa hiiltä. Voitko kertoa jotain meille avohakkuun hiilipäästöistä verrattuna jatkuvaan kasvatukseen vielä?
No, metsien puut sitovat jatkuvasti hiiltä ilmakehästä itseensä. Avohakkuun jälkeen hakkuualue muuttuu kuitenkin hiilinielusta hiilen päästölähteeksi, sillä uuden metsän kasvu vie aikaa. Ja ensimmäiset parikymmentä vuotta avohakattu alue vapaa enemmän hiiltä kuin sitoo, mikä kiihdyttää ilmastonmuutosta. Mutta jatkuvapeitteisessä metsässä sen sijaan on aina isompia puita, jotka vastaavat hiilen sidonnasta. Lisäksi suuri osa avohakkuissa saatavasta puusta päätyy lyhytikäisiin tuotteisiin, joiden hiili vapautuu nopeasti takaisin ilmakehään. Mutta jatkuvassa kasvatuksessa sen sijaan saadaan enemmän tukkipuuta, jota voidaan hyödyntää pitkäikäisiin tuotteisiin, kuten rakennusmateriaaleihin. Ja näissä tuotteissa hiili säilyy pidempään sitten varastoituneena, joten metsien hakkuumäärillä ja tavoilla on molemmilla merkittävä vaikutus ilmastoon. Osaatko kertoa jotain siitä, että miksi Suomessa on niin vahva avohakkaamisen, eli päätehakkuiden kulttuuri, koska tämähän ei ole mikään globaali ilmiö? Joo, eli avohakkuut yleistyi Suomessa sotavuosien jälkeen, kun niitä pidettiin tehokkaana hakkuutapana. Niiden avulla saatiin nopeasti ja edullisesti puuta teollisuuden tarpeisiin ja avohakkuisiin perustuvasta metsän käsittelystä tuli sitten pitkään vallitseva käytäntö. Niiden oli tarkoitus olla vain väliaikainen ratkaisu, mutta taloudellisten syiden vuoksi niitä jatkettiin tehokkuuden nimissä. Ja itse asiassa Suomen metsälainsäädäntö mahdollisti jatkuvaan kasvatukseen perustuvat hakkuut vasta vuonna 2014. Ja nykyään edelleen avohakkuiden vahva asema johtuu erityisesti teollisuuden eduista, vaikka ne eivät välttämättä ole metsänomistajan tai metsäluonnon kannalta paras vaihtoehto. Ja vaikka tieto avohakkuiden haitoista luonnon monimuotoisuudelle ja ilmastolle lisääntyy jatkuvasti, niin niitä ei ole edelleenkään kielletty. Mutta kuitenkin asenteet on ehkä hitaasti muuttumassa. Eli esimerkiksi Suomen luonnonsuojeluliiton kyselytutkimuksen mukaan 55% suomalaisista kannattaa hakkuutasojen laskemista ilmastotavoitteiden saavuttamiseksi, ja osuus on kasvanut hieman edelliseen kyselyyn verrattuna. No, kuinka jatkuvan kasvatuksen tulovirta metsänomistajalle poikkeaa päätehakkuista? Jatkuvan kasvatuksen mallissa metsänomistajalle ei synny kustannuksia metsän uudistamisesta tai taimikonhoidosta toisin kuin päätehakkuissa. Lisäksi jokainen hakkuukerta tuottaa arvokkaampaa tukkipuuta ja tasaista tuloa, mikä voi tehdä jatkuvasta kasvatuksesta taloudellisesti kannattavamman vaihtoehdon verrattuna avohakkuisiin. Tulovirta on kuitenkin erilainen, eli jatkuvassa kasvatuksessa metsänomistaja saa tuloja säännöllisesti pienimmissä erissä, kun taas päätehakkuissa suurin tuotto tulee kerralla. Mutta jatkuvan kasvatuksen metsät säilyvät metsäisinä koko ajan, mikä parantaa edellytyksiä esimerkiksi luontomatkailuun, joten niillä voi olla paitsi virkistyksellistä, niin myös taloudellista merkitystä. Ja nyt voidaan ajatella, että ilmastonmuutoksen myötä säiden ääreistyminen vaan vaikeuttaa niitä olosuhteista, joissa metsät sitten päätehakkuuden tai avohakkuuden jälkeen joutuvat ponnistelemaan uudistumaan. Eli voisi kuvitella, että tämmöinen eri-ikäistä puustoa ja kasvillisuutta sisältävä monimuotoinen talousmetsä olisi myös paremmin puskuroitu tätä meidän tulevaisuutta vastaan, joka sieltä ryskyen tulee. Kiitos Nelli paljon sulle näistä tärkeistä pointeista meidän metsänhoitoon ja toivotaan, että me pikkuhiljaa Suomessakin päästään tämmöisen kestävän metsänhoidon piiriin. Kiitos paljon, että tulit seuraamaan Valsun metsävideota ja muistetaan pitää huolta meidän ihanista monipuolisista metsistä, jotta niistä olisi iloa tulevillekin sukupolville ja muille lajeille kuin ihmiselle. Hei hei!